Eikö morjesta hyvät kanssa ihmiset? Huomasin tuossa, että ei ole 3 kuukautta tullut multa V-Logi-video ulos. En tiedä edes miksi, tässä on ollut ihan älyttömästi tekemistä. Mie en edes muista, mitä me on tälle viime videossa kertonut. Eipä taas yllätä. Mut mulla on ollut kurssia, mulla on ollut auton katsastamista, mulla on ollut muuttoa, mulla on ollut vaikka mitä. Me on monet videot V-Logit tehnyt täällä Märäjälahella. Ja niin kuin näkyy, niin se on edelleen jäässä. Nyt on 27. huhtikuuta. Jännä sinällä, että Pielinen on jo aivan auki. Suurimmaksi osaksi ainakin. Ja mitäs tässä? Ei niin hirveän kummosia. Mie lähdin semmoselle, tai itse asiassa minut pistettiin työkkäristä tuonne semmoselle, ei niinkään ammatinvalintakurssi, vaan mikähän hitto se oli, tämmönen niinku hanke, jossa olisivat auttaneet minua pääsemään kouluun ja sen semmoista jatkamaan niinku amiksen loppuun. Mutta siinä muodostui semmonen ongelma, että kaikki... Lähinnä tämä minun paniikkihäiriö pahentunut niin kuin alkuvuodesta tosi pahasti. En tiedä niin kuin ollenkaan, että miksi. Mutta se otti ihan kunnollisen piikin. Niin kuin... Mie en oikeasti osaa selittää. Mutta esimerkiksi minun piti hakea opintotoimistosta vanhoja niin kuin koulupapereita. Käyn niin kuin, että hyö tulostaa mulle. No, se opintotoimisto on samassa paikassa kuin missä minä sain toisen epilepsiakohtaukseni. Tai en varsinaisesti saanut sitä kohtausta siellä. Mutta silloin 2015, kun todettiin epilepsia, eli 2014, vähän ennen sitä, kun todettiin epilepsia, niin olin siellä. Siellä, mikä helvetin kurssi se oli? Se oli audiovisuaalisen kurssi ja siellä tuli silloin huono olo ja lähdin sieltä ulos. Viimeinen muistikuva on se, kun... Mä oon varmaan kertonut tästä aikaisemminkin, mutta viimeinen muistikuva on se, kun käärin sätkän, sytytän tupakan ja sen jälkeen on ihan pimmeitä. Mutta olin siinä sen jälkeen lähtenyt ajamaan autolla ja ajoin silloin sen entisen Mazdan puskaan. Mie en olekaan varmaan kertonut siitä, että se toinen, se neliovinen Mazda lähti paaliin. Onhan minä pakosti kertonut siitä, koska sehän tapahtui jo viime syksynä. Niin. Ja moottoripyörällä pääsis ajamaan ihan hyvin. Kaikki tiet niin kun on sulana, mutta minun moottoripyörä ei toimi. Ei niin kun mitenkäänpä. Se siinä on joku venttiili joko jumissa tai venttiilin säädöt tai jotkut tämmöiset kusseja, niin se ei... Se lähtee käyntiin kyllä, mutta se vaan paukuttaa putkessa. Yksi pytty ei lähde ollenkaan mukaan, että luultavasti siellä on pakoventtiili jumissa. Tai sitten säätö on karannut. Että minun pitää tilata siihen nuo venttiilikopan tiivisteet ennen kuin minä voin purkaa sen. Tai siis minähän voisin itse asiassa purkaa sen ja säättää sen valmiiksi ja odotella ne tiivisteet vai ja lätkätä kassaan. Muuta siinä ei pitäisi olla. Me kaverita sain lainaa semmoisen Snake-kameran, mikä on semmoinen tosi pitkä letku, mikä on tosi pieni semmoinen kamera siinä päässä ja siinä on LED-valo ja kaikkea. Katoin kaikki sylinterit ja ei niissä ollut niinku mitään mainittavaa semmoista, mistä olisi pitänyt huolestua. Tää minun juttu lähtee taas ihan sivuraitteelle. Tai no ei sinällään, mutta taas toisaalta. Tosiaan olin tämmöisellä kurssilla, mutta tulin siihen lopputulokseen itse. Kun menin sinne hakemaan niitä papereita sieltä opintotoimistosta, mikä on niin kuin ihan siinä sen paikan vieressä, missä niin kuin sen sain sen melkein sen kohtauksen. Sen paikan lähelle menin saa tosi pahan paniikkikohtauksen siellä paikan päällä.
Menin sinne sisälle. Ensinnäkin siellä on niinku 100 nuorta tyyliin. Siinä ensimmäisenä siinä on niinku kahvia ja pillaripöytä ja kaikkea semmoista siellä koulutuskeskuksessa, eli tuolla Riverialla. Ja tuota, menin siihen, tosiaan mä en tiennyt missä opintotoimistoissa on siellä sisällä. Menin kysymään, sinä jätkät pelas biljardi, menin kysymään siitä, että tuota, hei tuota, missä opintotoimisto on täällä? Tai tälleen kysytä, anteeksi, missähän täällä on opintotoimisto? Jätkä kääntyy kahtomaan minulle. Kukaan ei vastannut mitään. No okei. Okay. Minä silleen tein tälleen, niin kun nostin kädet pystyyn, okei. Okay. Kävelin lähellä, oli niin kuin muutama sohva. Kävelin siihen, siinä oli tyttöjä sitten. Niitä kysyi, anteeksi, missähän täällä on opintotoimisto? Ne kohta samalla tavalla. Eikä kukaan vastannut mitään. Käänsin selkäni, niin hihihihihihi, vittu. Semmoista kivaa tämä nykynuoriso oikeasti on. Niin meinasin siellä saa paniikkikohtauksen, mutta sain väännettyä sen silti, että en kuitenkaan saanut. Ja tota, eipähän sinne sen kummosempia sitten. Löysin opintotoimiston. Heti kun tuli aikuinen, tai no aikuinen, mutta vanhempi ihminen vastaan, niin heti sanoin, että joo, tuolla on opintotoimisto. Se selvä, hyvä. Kävin siellä, sain paperit ja... No mut loppupeleissä tultiin siihen tulokseen. Siis me juttelin paikallisen opon kanssa ja paikallisen sähköpuolelle oli tarkoitus lähteä. Juttelin sen opettajan kanssa myöskin, mutta he eivät rupea millään tavalla järjestämään mitään erikoisjuttuja. Heillä on luokassa niinku 50 oppilasta tänään päivän. Niin ei mitään erikoisjuttuja ruveta järjestämään. Ja tota, niin kun, että mie sanon, että jos mie en pysty olemaan siellä, mie en pysty olemaan siellä niin kun, noin monen nuoren kanssa. Että kyllä niin kun, joku 5 ihmistä vielä menee, mutta sen yli mie en oikeasti ymmärrä, että miksi tämä on mennyt tähän, tämä minun paniikkihäiriö. No, hyvä, että siellä kurssilla pystyn tästä siellä hankkeessa olemaan. No, sitten kun se loppui tuossa maaliskuun... Hetkinen. Niin maaliskuun loppuun asti, kohan se nyt oli. Kyllä. Niin tota... maaliskuun aikana tuon auton... tuon auton tuota niin... laitoin ja katsastin. Siinäkin oli semmonen kommervenkki, että... viimeinen jälkitarkastuspäivä oli 6.4. ja tuota, just silloin olivat päättäneet paikallisen katsausaseman pistää kiinni. Ja tuota, maanantai ja tiistai, ja se oli maanantaipäivä, ja oli viimeinen jälkitarkastuspäivä. Mä olin kaiken laittanut jo, mitä tuota, piti laittaa. Niin minun piti naapurikunnasta ottaa sitten aika jälkitarkastukselle, että ei tarvinnut alusta asti tehdä kaikkea, jos olisi ollut jotakin. No, ei siinä mitään. 50 kilometriä suuntaansa ja katsastus ja läpi meni ja se on siinä. Ja tota, tosiaan viime kuun aikana muutettiin emänän kanssa tota, niin yhteiseen kämppään vähän isompaan, tai itse asiassa aika paljon isompaan. Nykyisessä on 84 ja entisessä oli 45 tai jotain sinnepä. Kolmio, mulla on oma huone nytten siellä, missä mä saan ruveta niin kun, tekemään näitä videoita, pelivideoita, sen semmosia. Mut se on niin täynnä tavaraa vielä. Se on täysin järjestelemättä, no ei ihan täysin järjestelemättä, mutta järjestelemättä kumminkin. Niin tota, mulla on siinä vielä aika paljon tekemistä, että mä pääsen tota... hommailemaan siellä. On, siis mulla on koneet siellä ja muut, niin kuin, että me pystyn pelailemaan. Me pystyn laittamaan kameran, mutta siinä on niin paljon takana kaikkia rammuja. Pahvilaatikoita lähinnä, että ei se tule mitenkäänpä järkevän näköinen video sitten. Tuossa muistelin, niin mulla on varmaan niinku... Mulla on hirveästi pelisarjoja, jotka on nyt kesken. Omia pelisarjoja, niin näin. Niin kuin, mulla on Blue Shift kesken. Mut se nyt ei joku varmaan kahden jakson homma pelata läpi enää. En tiedä.
Olen tässä kovasti miettinyt sitä, että pelaisin seuraavaksi sen muutamien ihmisten toivovan, että se Mafia 2 niin sanotun jatko-osa, mikä ei se ollut jatko-osa, vaan se kertoo sen Joen tarinan sillä aikaa, kun Vito oli vankilassa. Tästä oli monta kertaa puhetta ja meinasin, että nyt jossain vaiheessa aloitan sen sitten pelaamaan läpi Vilmille. Ja mitään hirveän uusia juttuja sinällään ei oo. Muutamia uusia konsoleita on hommannut, mulla on nyt Super Nintendo ja sitten toi Nintendo 64 on tulossa itse asiassa postissa. Sitten mulla on PS4, Xbox One, mitähän kaikkea mulla edes on. PS1, PS2, PS3, PS4, Xboxi, mulla on nyt nykyään sitten Xbox Crystali, eli se läpinäkyvä versio. Ja se on modattu Smart XXL. Ja siinä on 2 teran kova levy nykyään SATA-adapterilla. Muutamia, kaikki omat pelit, mitä mulla on hyllyssä, niin on sillä ohjelmistolla niin sinne kova levylle kopsannut, niin ei tarvii levyjä ehti. Elikkä originaali Xboxi 360 ja One löytyy, 8-bitti Nintendo, Super Nintendo, 64 Nintendo. Tässä nyt on vaan, me koko ajan hommannut lisää tavaraa, että me saisin kaikki yhtä aikaa kiinni telkkaria vahvistimme. Voitte kuvitella minkälainen homma. Jos olette AVGN ja näitä seurannut, niin se on aika mielenkiintoinen projekti, että saatte kaikki lätkättyä samaan systeemiin. Ai voi. Sitten jotkut varmaan muistuttu, mulla oli se custom moottoripyörä, se musta, se kevari. Niin se lähti poikki ja vaihossa sain auton, vähän rahaa. Niin siihen tuli vaihossa semmonen 02 Polo, neloskorinen, eli 9N2, kohan se nyt on, niillä tuplavaloilla. Ja se on sillä 1.9 turbodieselillä, missä on 130 kakkia vakiona. Pikkusen olisi tekemistä. Hitsomista ei ilmeisesti ole, mutta me on kerran käynyt kahtomassa nyt sitä autoa, se on tuolla kaverilla on. Kaveri osti sen pyörän, se on siellä lumen alla se auto ollut, niin en mitenkään sitä rupea sieltä kaivelemaan, että kunhan sullaa, niin sitten ajella se pois sieltä. Elikkä takasatula itse ilmeisesti ei ole rikki, siellä joku jo ajaa moottoripyörällä. Takasatula jostain kuppeesta vuottaa, siis takasatula nimenomaan on rikki. Koska se ei tuo jarruputki ei vuoda. Ja sitten eessä ilmeisesti jotain puslia on, mitä pitää laittaa ja kun leimava. Siitä tulee ehkä, se saattaa jäädä mulle siis toiseksi autoksi. Nyt ei ole kuin tämä. Ja niin on moottoripyörä. Mutta mahdollisesti saattaa mennä niin, että tämä jos saa paikan talvisäilytykseen, niin silloin minä ajan talvet Poololla. Niin pääsee tätä laittamaan sitten talvet. Tai ensi talvi ainakin mennä ihan kevyesti näissä korihommissa ja autohifin puolella ja sen semmosessa. Mitään autohifille ei ole tehty vieläkään mitään. On kaverin kanssa katsottu, Amin kanssa, noi kajaripaikat tuolta eestä, mihin tulee mikäkin. Ja se on oikeesti aika vittumainen prosessi. Elikkä 6-puokki midit, 4 keskiäänet ja 3-tuuman luotidiskantit tulee. Niin tässä autossa ei siis oikeesti, tää on oikeesti ihan törkeen huono
auto ruveta rakentamaan yhtään mitään. Koska no niin vähän on tilaa. Vaikka kuvittelisit, että kun nuo ovet on tuommoiset metriset, niin kuvittelisit, että niissä on tilaa, mutta ei. Menee tosi tiukoille nimittäin, kun rakentaa. Esimerkiksi niin kun ei pysty käyttämään noita mukitelineitä ei pysty käyttämään ja mitähän kaikkea se nyt jää pois, mutta ei sen sinällä haittaa. Tähän muuta tässä olisi uutta. Mulla on tulossa sinne minun uuteen huoneeseen niin vaimennusmateriaalia, että saapi äänen kohilleen. Sitten green screeni tulee myös sinne. Valoja en ole vielä ainakaan hommannut, mutta jossain vaiheessa pitää hommata nekin, että saa sen green screenin toimimaan niin kuin sen pitää toimia. Ja että mahdollisesti mitä videoita siellä ikinä teenkin nyt, niin en käytä green screenia ainakaan aluksi. En ruppe kikkailemaan ennen kuin on kunnolliset valot. Tai kunnolliset ja kunnolliset budjettikunnolliset valot. Se ei ihan hirveästi kuulu samaan lauseeseen tuo budjetti ja hyvä. Mutta eipä mulla kai sen kummosempia tässä ole, että edelleen vaikutan työttömänä, paitsi että enpäs muuten olekaan, kun pistivät mun työkkäristä tuommoiselle nettikurssille. Ja 3 kuukauden kesto, ja siinä haetaan, nyt on niin kuin 3 viikkoa porukassa, 12 henkeä plus ohjaajat siellä niin kuin netin kautta, semmoisessa, mikähän kollaboraatio-ohjelma se nyt oli. Ja sen jälkeen loput ajasta niin on yksilövalmennusta. Ja sieltä niin kuin joka päivä tulee jotain kotitehtäviä, tänäänkin pitää tehdä vielä jotakin tuolla. Mutta lähinnä mitä nyt aluksi on käyty läpi, niin on niin kuin semmoista perus oma elämänkarttaa, mitä osaat, mitä elämäsi aikana oot tehnyt. Ja se on yllättävän, vaikka se kuulostaa ihan perseilyltä, mutta kun 30 ikävuotta tulee täyteen, niin siihen tulee yllättävän paljon tavaraa siihen, että mitä kaikkea sitä onkaan tehnyt. Siis ei pelkästään koulut, työt, vaan ihan niin kuin käytännössä kaikki semmoiset niin kuin pisteet tulee siihen. Siis nämä ei ole mitään semmoisia, mitä pitäisi palauttaa tonne. Mutta siis omaksi ajateltavaksi tehtäviä. Niin tosissaan niin yllättävää oli se, että miten paljon tulee tavaraa semmoiseen. Itse tein esimerkiksi semmoisen aikajanaan, että mitkä koulutukset, missä kouluissa on ollut, mitä on tehnyt, bla bla bla. Niin kuin vuodesta 97 niin kuin tähän asti, niin kyllä sinne tulee sitä tavaraa. Mutta ei mulla tässä kai sen kummasempia. En uskalla sanoa mitään, milloin kai seuraava video esimerkiksi tulossa tai tämmöistä, että mulla on niinku tyyliin 10% konsoleista laitettu. Tällä hetkellä en pääse Ikeaan. Ikeasta pitää hakea hyllyjä, että saisin ensinnäkin hyllyille kaikki romut, konsolit. Ja jonkun verran on nyt hommailu niitä tavaroita, mitä tarvii niin kuin kaiken kytkemiseen. Esimerkiksi Toslinkki-kaapeleita, HDMI-kaapeleita, HDMI-jakajaa. Vielä pitäisi hommata AV-jakajaa. Ja loppupeleissä kaikki on muunnettu HDMIksi, eli AV on muutettu HDMIksi, originaali Xbox ja tuo PS2 ja Nintendo Wii antaa mulla RGB-komponenttisignaalia, niin semmonen vaihtaja on Switchi, ja sitten sen perässä on kanssa tuo
komponentto HDMI-boksi. Tämä siksi, että AV-hän näyttäisi paremmalta, jos sen kytkisi suoraan telkkariin, mutta kun ne on kaikki HDMI-nä, ne menee samasta HDMI-switchistä telkkariin, niin minä voin siihen väliin kytkeä sen Elgato Camera Capturen, niin silloin minä saan joka ikistä konsolia kuvattua silloin, kun minun huvittaa. Niin se aika paljon helpottaa siinä suhteessa, että se on koko ajan siellä välissä se boksi. Niin me tarvitsee jatkuvasti kikkailla ja nostella kaikkea joka puolelle. Hankintalistalla olisi nyt uusi kamera sekä tuo uusi mikki ja aika paljon kaikkea pientä. Taas joku ajaa moottoripyörällä tuolla, mikä on hitusen ärsyttävää, kun oma pyörä ei toimi. Cosworth Sierra. No, mut kuitenkin. Pikkuhiljaa tosiaan siellä kasautuu. Konsolit kaikki. Ei tietenkään mikään ole niinku järjestyksessä. Kerpiilipojat voi hyvin. Ei ole mitään ollut niiden kanssa ongelmia. Ainut on, että on yrittänyt ehtiä nyt uutta. Käytettyä isompaa terraa niille. Tai akvaario, mistä voi tehdä terran. Koska se on niin pieni, se on niin kuin minimimitta lain mukaan, mitä saa olla ihan pikkusen minimimitan yli. Niin se on vähän huono. Tässä on huomattavasti isompi, että saisi niille kaikkea jännää sinne ja enemmän tekemistä. Mutta eipä sen kummosempaa täältä. Täällä on suunnilleen jatkuvasti nyt paistanut aurinko. Tuuli on helvetin kylmä. Mulla on hihat niin kuin kääritty, niin on käet jäässä. Vapeista, jos on vielä seuraajia, jotka on aikanaan kahtoo minun vapevideoita, niin mulla on edelleen sama törppö. Eli Steam Gravin aromamitseri. Titaani tankki ja Steam Gravin titaani modi. Ja tää on ollut loistava kompo. Tää kulkee mulla aina mukana. Tää on ihan järkyttävän iso. Mutta mie huomaan aina, kun mie otan jonkun toisen modin ja tankin mukaan, mulla on kaikki muut, mitä mulla on käytössä nyt ollut. Siis mullahan on tankkeja, drippereitä, vaikka mitä älyttömästi. Mutta mitä on käytössä ollut nytten, niin on TFV-12, ne smokki on edelleen ollut käytössä. Mutta jos minä otan sen mukaan, niin minä huomaan, että en mene jotenkin. Ei se ole niin kiva. Sitten minä huomaan, että mulla on tämä seuraavassa hetkessä taas mukana. Edelleen porskuttaa. Ei mitään. Minä olen puottanut tämän niinku lattialla, tässä on damagea aika paljon, alkaa olla. Mutta me on puottanut tämän varmasti sen 100 kertaa. Ja kertakään on lasia saanut rikki. Ei, kun itse asiassa nyt muuten kuseetin. Yhden kerran on rikkonut lasiin. Ja silloin olin ihan varma, että ei ole toista lasia tässä mukana. Mutta siinä olikin tämmönen iso lasi toinen. Sitten siellä on se 10 millin lasi ja 5 millin lasi, kun on peräti. Ja sitten tästä saa dripperi, jos haluaa. Olen puottanut tämän hupparista asti asfalttiin monta kertaa. Enkä ole saanut lasia rikki muuta kuin sen yhden kerran. Ja silloin tippui kotona matolle. Niin silloin hajosi lasi. Ja batteriluukku hajosi ihan säpälleeksi, kun emäntä puotti kotona pöydältä lattialle siivoillessaan. Ja Facebookin kautta otin SteamGraveen yhteyttä, että eikö teiltä mitenkään saisi pelkkiä akkuluukkuja. Että en viittis ostaa 50 modia sen takia, että mulla akkuluukku hajosi. Niin todella mukava asiakaspalvelu oli. Että totta kai löytyy. Tästäkin on varmaan kyllä kertonut aikaisemmin. Mutta totta kai löytyy. Ja 2,5 euroa kappale vai 3 euroa kappale, kohan ne oli.
ja minä otin 2. Ja se sanoi, että ne lähtee Kiinasta, kestää kuukauden. No, minä mietin mielessäni, että no mitä hittoa. Alun perin se paketti näytti olevan lähtevän Kiinasta, mutta seuraavassa hetkessä se olikin Britanniassa ja se tuli samalla viikolla se nää akkukotelot. Eikä ollut mitään ongelmaa, en ole toista hajottanut. On muuten jännää jälkeä jäällä, kun joku on käynyt polkupyöräilemässä tuolla jäällä näköjään. Ei ehkä ihan kannattaisi tällä hetkellä, tuolta on jo auki jonkun verran, mutta suuri osa on vielä jäässä. Mut hei, mulla ei sen kummosempia, olen sanonut sen varmaan 30 kertaa jo tässä videolla. Mutta pistä kommenttia, jos siltä tuntuu. Pikkuveljen kanssa ruvetaan taas tekemään videoita tässä ihan näillä näkymillä. Meillä on nyt, pikkuveli osti tuon sen Final Fantasy 7 remakein, niin sitä ollaan yhdessä pelattu, että ei kumpikaan jää paitsi mistään ja kummallakin on semmoiset ensikokemukset. Siitä ei tehdä video ainakaan vielä, että joskus saatetaan tehdä ehkä, mutta muuten niin kun välillä pitää pelata, jotta omaa. Niin kun me on tässä pari päivää nyt pelannut Final Fantasy 9 ja taas pleikkari ykkösellä yksikseni, koska ei aina jaksa video tehdä. Ja näköjään just laittaa viestiä pikkuveli. Mutta ei kun morjes.